Okei, jatketaan siitä, mihin jäätiin. Mites tää toimii? Mä oon tainnut kyllä ostaa jo. Quite. What are you buying? Nothing. Come back anytime. Joo, aivan. Ahí está! Mä oon vähän aikaa pelannut tätä taas. Tuli suoraan takaa. Nyt tarvitaan tykkiä. Ui! Häkki ylös, häkki ylös! Wow! Oho, taas takana. Mä osuinkin sen päähän, kun mä yritin osua tynnyriin. Onks niitä vielä paljon missä? Tuolla.
Täällä oli jotakin, joo. Flash granaatti. Täällä on. Se ei mitään. Jee. Wow. Pois. Nyt tarvitaan paukkurauta. Isompaa paukkurauta. Mutta... Okei, minä lähden nyt tästä. Päihdä yksinäs, mä lähden pois. Ui, se hyppäs! Se tuli se dynamiitin kaa tänne ylös. Tunne sen ruman okkas tähän. Oi, se osui suoraan päätläsiin. Siellä tulee vielä porukka. Laitetaan niille vähän tulikranaattia. No ei vieläkään kuollut. Oliko siinä jo kaikki? Hyvä, siinä oli viimeinkin kaikki. Vihdoinkin rauha maassa. Raha on aina mukava saada. Key treasures. Täällä on nämä näin. Sielläkään mitään.
Hui! Just tossa on kiire lähdetään. Oh my god, nyt juoksuu. Tuli yllättäen noto ovesta. Just. Ei, mä en osunut, ei oo totta. No. Ei voi totta! Tästä perkeensä. Taas back in action. Tuli vähän mokailtua tässä äsken. Joskus ei vaan voi mitään, joskus se on vaan huono onne, kuinka yrittää. Ole hiljaa. Oh, big fish. Kaloilla on valokranaatti. Hurii kaloja. Mitä kalat tekevät granaateilla?
Riipus. Hyi dörti. Hölmösti aseteltuja ansoja. Varmasti joku astuu. Epäilyttävä talo. Insignia key. Ammuksia. File. Chief's note. Some new info that might help you. Fill me in. Apparently, there's a religious cult group involved. They're called the Los Illuminados. Los Illuminados? That's a mouthful. Anyway, I had an unexpected run-in with the big cheese of this village. But you're okay, right? Yeah. But he could have killed me, but he let me live. And he mentioned something about me carrying the same blood as them. Whatever that means. Carry the same blood? Interesting. Anyway, there are more important things than solving riddles right now. You're right. Hurry and find that church, Leon. Big cheese.
Ui! Sori, kun häiritsi vessarauhaa. Onpa suttunut maalos. Täällä ei osata avata lasikaappeja, vaan ne hajotetaan suoraan. Älkää tehkö kotona. Tämä on vain videopeli. Okei, lopetan tähän. Jatketaan sitten seuraavan kerran.